mikrofoni tosiaan vieläkin köllöttää, tommonen mikrofoni. Oikein hyvä kondensaattorimikrofoni tuli ostettua ja XLR-liitin vaan uupuu, siinä on GameCuben ohjaaja. Se on siinä. Ja viisi pönöttää siinä kanssa. Xboxi on siinä rinnalla. Siellä on toinen. Näitähän tässä riittää. Ja C64. Commodore on siellä. Se on erittäin rakas. Se on kierrätyksestä saatu. Commodore. Se ei noita CD-levyjä syö kuitenkaan. Joku DVD-levyjä. Ne on vaan sen kaverina siinä. Niitä se ei osaa syödä. Otetaan sitten meidän billeri annos taas. Tiedä sitten pitäisikö toikin läljysuotot antaa. Ja mä sitten viittin. Siinä on kuitenkin se, että. Kun se on lääkärin määräämä, niin ei niitä saisi kyllä itse mennä lopettelemaan. Se on sellaista. Ja kun viimeksi sen tein, niin se vähän lääkäri sitä sanoi, että sitä ei saisi lopettaa. Ihmessä nyt, mut kyllähän se vähän semmoista on, että siitä haittaa on, jos lääkitykset lopettaa kesken, vaikka ne toki voi lopettaa tietysti. Näin. Semmottii, tämmöttii. Päättyy video tähän taas C64, se päättyy.